joukkue pääsee suoraan. Ja sitä kautta tuo kolmas sija on äärimmäisen arvokas. Nyt on paikka ja siellä on pallo maalissa. Honka siirtyy 2-0 johtoon. Johannes Wurz toista kertaa maalin tekijänä. Onpa melkoista. Onpa melkoista. 0-2. Ziedris on yllätetty toistamiseen. Hyvää peliä Hongalta, jolla alla siis 4 voittoa putkeen. Aika helpolla tuli tuo riisi.